No niin, tervetuloa hyvät rakat katsojat jälleen tämmösen viikon viimeiseen videon, tai oliko tämä viimeinen, en muista, mutta kumminkin seuraavaan videoon. Mulla on vähän ilmoitusasiaa tässä teille, että mä ajattelin tämän videon jälkeen pitää pientä breikkiä YouTubesta, koska minulla on tässä vähän kaikenlaista menoa ja kaikenlaista hommaa, mä en halua ylikuormittaa itseäni. Tuntuu vähän nyt raskalta tämä YouTuben tekokin, että YouTube-videoiden teko, vaikka tietenkin en mä leikkaa näitä, mutta silti tämä työ ja niin tämä tuntuu tosi raskalta itselleni, joten eikä siinä. Toivottavasti ymmärrätte tämän homman ja kukaan ei halua palaa itseensä puhki, vai mitä tonttukokki? Joo, ei muuta kuin. Nauttikaa ennen taukoa viimeisestä videosta. Ai mitä sanoit? Ei mitään laajaa. Huomaatte vähän, vaan pikkasen väsynyt tässä, mutta se on johtuu tuosta työväsymyksestä, kun mä oon ollut nyt sun töissä, mutta ei siinä. Jatketaan ilolla ja hartaudella, tehdään näitä Minecraft-jaksoja teille. Sitten sen tauon jälkeen meillä pamahtaa jälleen näitä mahtavia videoita. Ja haluatteko, että tehdään vähän lyhyempiä jaksoja jatkossa sitten? Ei semmoisia tunnin pituisia, vaan semmoisia vaikka puolen tunnin 20 minuutin videoita. Lyhyempiä videoita kumminkin. Vai haluatteko, että me jatketaan näitä tunnin pituisia videoita kautta 40 minuutin videoita? Tosin ne, jotka tykkää Minecraftia katsoa, niin haluavat tunnin pituisia. Tehdään sitten täysillä YouTubea, kun palaan tauolta. Ja nyt on vähän sille, että ei oikein jaksa täysillä vetää tätä YouTubea 4 videoa viikkoon, niin jatketaan sitten 4 videoa viikkoon, kun on tullut tauolta vähän breikkiä. Mut mitäs me tänään tonttukokki tehdään, kun muuta kuin hakataan tätä mobifarmin mobeja? Ei oikein. Ai mitä? Se silta. Mitä meillä olisi järkevintä tehdä? Mä mietin sitä, ei me mennä sinne endiin ennen kuin ei. Eikä oikeastaan meidän järkevintä sitä linkkiä sinne portaaliin sinne, koska tullaanko me siellä Strongholdissa niinku käymään muuta kuin sitten säästetään se sille endireissulle? Kyllä, katsotaan sitä vielä ennen kuin 50. Se herkkupäivä, milloin me listitään se Ender Dragon, jolloin me päästään pelin läpi. Paitsi ei me päästä pelin läpi, meidän pitää se Ender Dragoni luoda uudelleen ja tappaa. Eli peliä ei ole vielä pelattu läpi, ja sitten meidän pitää se Peter Bossi, niin kuin aikemmin sen kerrottiin. Onko se jälkimmäinen määrältä? Se on sama juttu. Mutta mitä meillä on järkeä tänään? Pitäisikö meillä tehdä se valmiiksi se elukkafarmi? Viime kerralla käytiin sillä Netherissä, niin tällä kertaa jos me rakennetaan jotakin, niin mitä me rakennetaan? Miten mä kuulun? Mitä ihmettä sä menit tekemään? Mihin sä tiput? Siihen koloon. Eikö niin, mä liikku vahingossa. Mä otin sun kamat. Hehehehe. Joo. Täällä on mukavasti ystäviä. Ammu. Okei. No niin. Nyt meni mielenkiintoiseksi. Sinne meni 17 XP. Pitäisikö meillä käydä nukkumaan se tää ärsyttävä mobisaari? Mä en... Ahdistaa niin.
Sinä et kuole millä. Missä ne mun... Hetkinen! Missä mun kamat? Mitä te siellä teette? Missä mun kamat on? Mä otin oman sammikin. Eikö otitko ne? Mä otin oman. Missä ne oli? En mä tiedä missä sun kamat. Oku, en mä... Mä en voi mennä. Voi vitsi, mitä mä tein. Siis... Ei, tää oli vahinko. Tuu katto ylös. Joo, se pitää korjata. Pitäisikö meidän mennä nukkumaan, me kuollaan tänne kohta. No mennä nukkumaan. No vitsi, mun ampuu varmaan 5 skeletonia. Spider-Man, söitkö nää mun lootit vai mitä ihmeet, että tätä tapahtuu? Mä kuolin ja mun kamat on jossakin. Voi vitsi. Mun kaikki kamat, ihan kaikki. Timanttimiekat, timanttihakut, ihan kaikki. Mä en ymmärrä mihin ne meni. Eikä te tännekään voi. No täällä on vaan lasi ja peru. Missä sä kuolet? Mä kuolin täällä sen sisällä. Ei, mä kuolen ihan just. Siis juoksen kuulijus. Voi paska. Niin, mä tiedän. Tää on katastro... No, mennään nyt... Aamu tulee, jos tulee aamu, kun me niinku... Katastrofi täällä saarella, mä en niinku jaksa. Me tarvitaan ruokaa. Me perunalla me ei pärjätä pitkälle. Me ei ois aika niitä meidän ihania eläimiä tuoda tänne, eikö oiskin? Kyllä. Mikä näitä creepereitä vaivaa? Emme saa koskaan rauhaa. Emme saa koskaan rauhaa. Rauha tätiä. Niin. Ei vitsi. Mä en niinku oikeesti... Siis munkin kamat häipy. Mikä kirottussaari tämä on? Ne ois pitänyt olla siellä. Niin pitäisikin, mutta ei oo. Boom. No päiväseltään hyvä. Mäpä näytän missä ne kamat oli. Mikä teitä vaivaa, että menette sinne? Siellä on myös skeleetoni, niin voitko hoitaa se? Hetkinen. Tässä kuoli. Joo, tää on kyllä outoa. Ne levisi ne kamat. Ei käy portali. Ei ne voi... Eiku voiko ne? Ei kaikki kummiskaan menny. No, en mä usko. Mihin ihmeessä ne on voinu mennä? Tää kyllä Minecraft nyt pelleilee meidän kanssa silleen koko... Tuntuu vähän. Niin. Eikä ne täällä alhaallakaan voi olla. Täällä on creeperi. Täällä on ketään muuta kuin creeperi. Oi vitsi, mä halusin tietää mitä mulla oli siellä. Ai helmi, yes. Mä haluaisin tietää, mitä mulla oli siinä koko hommassa. Koko niinku... No onneksi meillä on tätä romua täällä, että... Niin, että romu, mutta... On jo ihan 17 timanttia. On, mä voin tuhlata ne kaikki. Mä tuhlaan ne kaikki. Minä tarvin timanttia, minä tarvin kaikkia. Okay. Tää olisi. Joo, nyt mulla on nuo. Mä tarvitsen sitä ruokaa. Mut mä mietitään sitä... Nyt mä pitää katsoa sitä vähän sitä...
elukkafarmia. Mitä me tehdään se elukkafarmi? Enkä tätä kivestä ehkä se, ne aidat. Niin. Mm. Mä mietin näitä. Mut mä haluaisin tehdä sen... Jos me niitä lammo... Nyt mä alkoin tarkkaan miettiä sitä eläinfarmia. Me pitäis saada niitä hoppereita sinne alle. Me tarvittais rautaa ihan Helsingisti. Mutta onko... Ei meillä oo mitään rautaa. Meillä on mittas. Otetaan vehnät mukaan. Otetaan nuo siemenet mukaan. Miten sä oot asettanut nämä ovet? Oi voi, mä oon one shotti. Mä oon one. Ei. Jos mä pistän tuohon ekaa. Ei, nyt mä keksin ehkä nyt semmosen idean, mitä mä voisin tehdä. Mut minä tarvin ruokaa nyt vähäksi. Voi Jeesus, mä kuolen yköisestä. Kaksi perunaa siellä. Missä? Siellä arkus. Missä arkus? Myrkyllistä perunaa en syö. Täällä, takana. Oi, kiitos, 8. Jos me käydään kato siellä hakemassa sitä vähän. No korjaakana tämä on se. Puuta start. Puuta vähän. Jos me otetaan puuta tästä. Ja mä teen niitä semmosia laattoja, semmosia jänniä laattoja. Ja mä haluaisin tietää, että meneekö niistä läpi niinku tota... Ei se saa räjähtää mun niskas. Ei. Siis tää on ihan aivan niinku joku kauhusaari. Aivan järkyttävä. Montako creeperia täällä on räjähtänyt? Varmaan, että melkein 100 yhteensä. Ja ne siitä tulee. Ne spiderit. Niin, ne just spidermania. Miten tämä on? Oliko se näin tämä? Läpeä. Niinpä tietysti. No, nyt sä osasit se homma, jes. Jos me kato, pistetään läpi tähän näin. Sen pitäis ottaa, mut päästäänkö me tästä? Ei pääs, jes. Me tarvitaan villaa, mut me tarvitaan myös sitä... Me tarvitaan niinku... Miten se onnes? Tarvitaan sitä lampaa lihaakin. Meidän pitäis rakentaa semmonen... Myös semmonen... Se on vähän tulevaisuuteen. Ei vielä tässä, mut... Tuuppa kattoo. Mä tein semmosen lasiin tähän, kato päälle. Olisiko hyvä? Miks tästä? Saa vähän luonnonvaloa nää elukat.
Joo. Elukat ei mitään ilman luonnonvaloa. Pitää tehdä niiden olo mukavaksi. Tänään taas rakentelujaksoa taas päädyttiin taas. Niin. Ja onko tää vähän huonossa paikkaa sittenkin? Tehdään noita ohuitkalaisia, mä en muista. Ai miten? Noita ohuita lasia ikkunoita, miten ne tehdään? Mm. Ei paksuja, en mä muista. Ei se olikaan. Eikö nyt jo, nyt mä osaan sinua niin. Niin, nyt se on. Nyt se on korjattu. Hetkinen, miten tämä? Näyttää tyhmästi. Ai miten niinkö? Tuu katso. Oodo. Minulla on vähän hommia. En voi korjata sitä. Minulla on vähän hommia, sinä et keskeytä minua. Tossa on piha. Sen alle ei. Jaa. Pikku hetki. Hello, jatketaan. Pikku pätkäys tuossa, mutta tuota noin. Mennäänkö nukkumaan? Joo, mennään. Mä en jaksa tätä yötä. Ettei taas rehää meidän talot ja kaikki. Joo, tiedätkö mikä se on? No. Koko saari on niin kuin meidän mobien peitossa ja mukava siellä se taistella kaikkia vasta. Kuollaan vaan sinne. Jos on mahdollista. Kyllä tää nukkuminen on iso asia. Ajattelin, että se pystyisi nukkumaan. Nyt mä tiedän, miksi on pitäisi paavi nukkoja meillä. Mm-hmm. Mut joo, ei kai siinä tuota... Zombi örisee jossa. Samaan alla vissiin. Se on siellä varmaan siellä jo. Mä mietin tähän tämmöstä hienoa. No tätä pitäisi laajentaa. Nyt mä vasta tajusin. Tätä pitäisi laajentaa, koska mä haluan tehdä vähän isomman tästä. Joo. Tää ei riittänytkään tämä. Niin jos on tähän asti tämä ikkuna. Ikkuna olisi tähän asti. Tää ei näytä vielä ihan hyvältä tässä silleen niinku... Onko meillä lasia täällä? Siellä. Lasi. En mä nyt lasipaneelia halua. Mä nyt mitään. Lasipaneeli. Mä en ole mitään muuta kuin... No. Ei ole. Nyt ei ole. No, tämä ei ole... Meidän pitäis nyt saa... Tuuppa katsoa tänne alas. Sä huomasit tämä. Joo. Tänne pitää saa näitä... Tää on tämmönen, että tämän alle laitetaan sitten hopperit. Kyllä. Okei. Okay. Ja hopperit sitten tota... Ne niinku... Vähän niinku sitten tota... Kuljettaa ne villat sitten meidän chesteihin. Hyvä. Mä mietin, jos se chestihuone tulisi tähän ympärille. Ei tarvitsisi lähteä tonne alas.
Samaa se olisi kyllä hyvä. Mut isoja suunnitelmia. Eli joo, nyt meidän pitäisi saada tähän tota... ja uudestaan puuta hakkamaan. Sitten me lähdetään hakkaamaan niitä lampaita. Mua ihmetyttää, miksi tälle saarelle ei spawna ketään elukoita. On oikeesti ihmeellistä. Aina vaan kivaltaisia. No on täälläkin ihan perus tota... niinku... mettää tälle. Mä katsoin, että siellä oli kanaa. Mä katsoin, että siellä oli kanaa, mutta ei ollut. Ne ei uskalla, koska tällä on mobi. Tää on saarevaloitettu täys mobeilla. Ne varmaan, ne varmaan kuolee heti, kun ne tulee tänne. Kyllä. Minä käyn tekemässä meille vähän yhden portin ja sitten tota... päästään sinne hakemaan sitä villaa. Joo, sitten okay. Jos sitä löytyy kylää, en mä tiedä, josko tässä löytyy kylää, mutta niinku... jos löytyy. Jos löytyy, niin me saadaan kyläläisiä tänne. Jee! Yeah. Väärinpäin. Kyläläiset. Me saan kyläläiset farmi. Kyläläisfarmi sinne. Me saadaan lisännyttää kyläläisiä. Ja tehdään kyläläis semmonen kauppa. Ja sitten tehdään kaikkia tämmösiä mukavia juttuja, johon tarvii kyläläisiä. Niitä esimerkiksi iron farmi, loputomat ironit. Hyvä idea. Mäkin on kerran hiiltä nyt tehdään. Tuuppa nyt kattomaan. Okei. Okay. Hiiltä. Eikö meillä ole hiiltä? Ei. Mäkin on Endermanin moro. Benderman. Benderman, se on se meidän... Juusa Benderman. Bender. Joo. Bendermani. Kulmassa on taas jäädä helmi. Jes, jes, niitä tarvii. Tuha valaa, se ei, ei tarvikaan valaista. En mä palata heitä tästä. Sitten voit peittää tämän. Eikä tästä oikeesti pääse niinku... joku savanen luola, kun kuulun zombia. Voit siisus tästä, noin. Voit siisus tästä pääsee. Ei. Ei. Tää me tehdään. Missä on kyrissä? Mikä... mikä luo täälläkin on? Hei, hei, hei. Onko siellä muita? Aa, se on tämmönen. No mä ihmettelin, mistä tää kuuluu. Tom, me ollaan vaan creeperit on räjäyttänyt, niin... niinpä. Mä oon ihan valaista, koko saa itse spawna ollenkaan mopeja. Se hehkuu niin kunnolla vielä saari. Jos sinä olette, ehkä ei. Nyt me pitäisi nämä koittaisi tehdä sille, että me päästäisiin tuohon niinku päälle sille, että me saadaan sitten vaikka niinku ne villat tiputtaa. Tänne tuli se ihan eläinfarmi muutenkin, sillä semmonen, missä se taas ruokaakin ihan hyvin ja... oho. Joo. Mulla on muuten talutus siinä, että lähdetäänkö hakkeen niitä niitä... pitäisikö mennä odottaa ensin yö? Ja sitten vaikka... creeper jää pois. Creeper jää pois. Vapaa se tonttikokki. Ei mä tehnyt mitään väärää.
saarta. No spavun eteen on vika. Tuhosit meidän etua. Minkä takia? Tää se skriipperi siis. Skriipperi tuhosi. Jep. Mut muuten parantavaa taikajuomaa kannattaa käyttää. Tai tulen kestävää semmoista taikajuomaa. Me pitäis tehdä... Me pitäis löytää sekin vielä, niin me saadaan niitä juomia. Sitä kestää kauan. Jep. No ei auta sitten, mikä auta? Avalaistus. Minä otan kurpitsan siemeniä ja minä häksään. Miten minä saan laitettua nämä kurpitsan siemenet? Meillä on kuule paljon täällä hommaa. Meillä ei ikinä loppu homma, ei ikinä, vaikka niin pieni saari. Ei loppu, me tehdään ikuisuuden tätä, me tehdään vielä 10 vuoden päästä tätä samaa. Saa nähdä minkä näköinen se sitten on. Mä olen sitten joku sekaavaa semmonen kuningasvaltakunta joskus. Jep. Ei joo. Se on sitten mukava nähdä minkä näköinen se sitten on. Ja mobe tulee enemmän. Tää on niinku loputon saaren valloitus. Jep. Näin se vaan menee. No ei aika paljon soittoja. Ootko nyt palaas? Ei ihan riittänyt kaikki paikkoja, mutta jos pitää auttaa vähäsen. Tiedätkö mistä sä voit katsoa? No. Client light. Painat F3. It's okay. Eli vähän niinku mitä pienempi se on, mitä tummempi se on. Se on katsoin Client light. Kato vaikka 15, eli... Se on aika... Onko se hyvä? Se on hyvä. Se on ihan valaistu. Mut sitten katot jotakin pimeitä kohtaa, mikä siinä on se client light. Katon. Se on se suurempi todennäköisyys, mihin se niinku... Täällä on vaikka tämä pimeämpi kohta. On tässäkin 15. Mut täällä. Tässä on 13 tässä yhdessä blogissa. Se on se luo. Mut mennään vaikka tänne. Tässä kaikki kohdat katto tällä client flightilla. Niin mihinkään spawnaisi. Tää on client flight 0. Kyllä vaikka tästä. Ai kyllä, eiku. Kyllä vaikka tästä. Client flag 5. Tähän spawnaan mobi. Mulla on 12. Ja sitten keskellekö 0. 7 on ihan jees vissiinkin muistakseni, mutta sitten jos on se alle, niin se spawnaa. Okei. Muistakseni. Täällä on 8. Nyt mä katson spawnakone. Nyt toimii. Eli jos mä nyt lähden vaikka tänne ihan alaspäin vaan näin ja alkaa mennä pikkuhiljaa 7, 5, 3. Eipä spawnaa. Nolla. Eipä enää. Client light 0. Tänne spawnaa 100% mahdollisesti mobi. Eli mitä pienempi se on, sitä suurella todennäköisellä siihen blokkiin spawnaa mobi. Eli siihen kohtaan aina soihtu, jos se on alle 7. Ah, okei. Okay. 7 tai ylempi, niin se on hyvä. Joo. Täällä on client light putonen. Täällä on 15, missä niinku kaikki alas soi. Näitä saa kateella täällä, kun meillä
paikkailu tää tänne. Mihinkään ei saa spawnata kettää. Me ei tykätä siitä. Ei. Mennäänkö nukkumaan? Ota vähän taisin täällä. En kuule. Varsinkin tuo... Niin, en mä tiedä, spawnaako tonne, mutta... Tiedän mennä niin. Tiedän. Mä käyn katsoa tän katoa vielä täältä. Joo. Miksi mulla on muuten kaksi hakkua? Timanttihakkua. What? Saanko mä sittenkin takaa sinne? Täällä on vaikka tämä blokki, client block 15. Tää katto on hyvin valaistu. Mistä mä tulin? Yksi kautta kaksi pelaajaa nukkuu sängyssä. Chet, mä tippuin. Ja sitten lähdetään sinne hakemaan niitä eläimiä. Vielä. No niin, nyt ei ootella mitään. Eihän me ootella. Ei. Nyt meillä on ainakin vehnää, että me saadaan ne... No meillä on talutushihnat, niin emme tarvita periaatteessa, mutta... Tuonne meidän... Sitten pidäpä varuillas, että me joudutaan vähän tappaa moveja täällä meidän sillalla. Varuillas. Mulla ei muuten ruokaa, meidän pitää sitten me hakata siellä ruokaa. Mutta emme kai creeperi. Mulla on hammarin tää lihankana. Mä en juokse, koska mulla on sitten nälkä vähentyä. Mulla on muuten vähän ruokkoa. Mut jos siellä on pandoja. Saanko ne sitä lihaa? Ei. Jääpandoista. Jääpandot on lihattomia. No niin. Niissä ei mitään, niissä ei mitään lihaa. Se on fakta, se on fakta se. Kohta päästään luistele. Yeah. Hello, jääpanda. Ootko sä mulle ystävällinen? No. Nyt se. Kumminkin juokse, kohta menee päällä. Ei. Se tulee. Ei, kun kato. Se juoksi ja sanotaan. Opua. Miten se pystyy tulemaan? Se hyppää. Äkkiä karkuun vielä saari. Tuleeko se vieläkin? Ei se jaksa. Se loppu moti. Täällä on saari. Lähisaari vissi. Tämmönen saari. Tänne vissi. On taas muutettu tänne muuten. Tänne spawnaa vissi niitä mopeja. Kunnolla ei. Täällä on pohtopuita possuja. Pitäisikö niin tuolle menetäisi vai... Säästetään kaksi. Joo. Saa vähän ruokaa. Nuo kaksi jätetään. Sitten... Siellä on lampaita. Yksi lammas. Et ois tappanut sitä. No, ei pitäis. Siellä on ollut toinen lammas. Siellä on kanojakin ja... No. Sulla on toinen tautu siinä. On mulla tässä 5. Anna mulla tonne. Pitäisikö possu tuolla? Niitä voisi olla kenemmästä. Ota toinen. Sä oot 2 joo kerralla. Siellä on lammas. Hei, sä jää tänne. Mä käyn hakemassa tuolta ton toisen lampaan. Joo. Aika helppoa, kun aikaisemmin sanoit, että on tosi vaikeeta saada tänne joku elukka.
tai jotakin eläimiä tänne, niin... Niin, nythän meillä on. Nythän meillä on täällä eläimiä. Sitä kun me toivotaan, niin me saadaan semmonen. Joskus. Onneksi meillä on näitä tarutushihnoja, niin ei tarvi näitä... Ota sää pari possua. Nyt on kaksi. Nyt mä lähden sinne näitten kanssa. Mä toivon, että nämä ei tota... Nää tulee täältä perässä. Ei tulee. Missä tuo toinen on? No se jäi. Mä otan tosta. Näitten kanssa sitten ei kannata ihan kauas lähteä, se talutus siinä lähtee pois niille. En ole henkeä, no tiedä. Kyllä vien ne pikkuhiljaa. Tämä on tuskallista puuha, mä tiedän arvon kannalta. Ei se jättäs, missä se on. Vetkarkka. Mitäs tälle antaa tätä? Nää kyllä varmaan miten seuraa, mutta... Mitäs yö tulee, jos me ei keretä? No sitten tulee. Sitten creeperit pam ja uudesta. Joo, se on hyvä tilanne sitten. No niin hauska. Tervetuloa meidän odotettuun elukkasiltaan. Vihdoin me päästään elukasta tätä viemään, näitä eläimiä. Paitsi et hakka sitä jääpandoja, mutta ne estää. Ne muuten, onkohan se vieläkin raivona mulla? Mitäs se on? Sitten voi. Mä tapaan sen. Nyt takas, Kosta. Kato, kun ne tulee ihan tota... Kato, ne osaa tulla. Ne tulee riviissä. Mulla on vielä viljaa, niin ne seuraa väkisin mua. Millä on niitä ruokipossuja, mä en muista. Porkkana. Vaan porkkana? Okay. Pitäis tehdä porkkana farmikin, mutta mistä me porkkana? Itse. Kylästä. Pitäis joita kylästä vain ostaa. Pitäis ostaa sitä. No niin, nyt onkaan varoisi. Et tipu sitä vettä. Joo, tää on paha. Nää lampaat tästä ihan tyhjää. Mene siihen reunaan. Ei tyhmä pussi. Ne kiertää, kato. No ei, se on pussi. Tai ettei päästä ylös. Pääsee. Mene ylös. Jää, panda, please, oo kiltti. Jätä minut ja raukat. Älä oo kiltti. Raukat lampaat ohi päästä, ohi. Katos. Se on kiltti jääs koto. Ne unohti mut. Hän ei enää muista sitä. Niillä oli muisti. Katsotaan, ne tulee tosi hienosti tosta. Ne on parempia kuin possut. Ne on fiksumpia. Pistä. On fiksumpia, joita ne tulee peräänsä. Varmaan johtuu siitä, että sulla ei porkkana. Ehkä siitäkin johtuu. Niin. No kato, haluu etuilla toinen toista koko ajan. No niin, haluu. Ette te tuu vete. Minä näytin vaan esimerkki, ettei kannata mennä veteen. Niin, kohta on yli. Onneksi ollaan kohta. Tuolla näkyy mobifarmi. Erittäin helpos. Kyllä nää tottelee, kun nää... Niin. Nyt me saadaan vähän enemmän ärsykettä tonne meidän peissille. Joo. Koko ajan kuuluu se meidän talon alta.
Me saatiin yhdessä päivässä hoidettua nämä. Mikä loikka. Tästä. Se loikkii, kato tota, tuo okay. Lammas. Se on hyvä uimahyppäjä. On. On vuoden tulokas uimahyppäjä. Lammas. On. Lammas, ette tuu veteen. Noni, uimahyppäjä hyppäsi veteen. Ja kohta se hyppää taas. Ei kun ei tämä kohta. Kivejä. Sulla on vaikeampi. Ei! Mitä mä tein? Eikö niillä ole enää niitä? On, minä vaan teen silloin loppuun, jos tämä riittää ehkä. Riit. Niille muuten ei ole mitään semmoista... Semmosta. No niin, nyt nämä lampaat on täällä. Mä mietin, että mihin ne vois laittaa. Itse mulla ei ole melkein riitti loppuun. Ja jossutkin vielä myös. Jos mä laitan tuohon. Ups. Sieltäkö sä yrität tulla? Ei, en mä tiedä. Vahinko. Vahinko vaan, joo. Kaa ylös. Sinnekö laitan? Oodapa pikku hetki. Älä vielä okay. Laita. Aja. Noi. Pienä siinä vielä hetki. Laitetaan tuohon tommonen. Noi. Nyt sä voit päästä tänne. Ja tuu tänne, nopsa. Wait. Noniin, mitähän menit tekemään? Noniin, mä vieppä sen sinne. Sä oot ite jäähä sinne. Tehdään väliaikainen tämmönen. Voidaan katsoa tästä näin. Tämä pitää keksiä joku semmonen siisti. Pystyykö tämä niinku laittaa niinku tälle? Pystyy. Jos taas tälleen vaan nää. Tästä pystyy silleen... Tää on meidän elukkafarmi nyt. Kyllä. No meillä on nyt siellä possua, meillä on nyt siellä lammasta. Tähän vielä sitten tota... lehmät tietenkin ja kanat. Siinäpä ne mahtaa olla sitten. Täällä muuten ei ole nyt paljon porukkaa. Ei oo, kun mä oon paljon. Patsin ne spana ja oikeelle on maa totta kai. Täällä on zombi. No niin. Et oo hyvin valaissu. No niin. Ole hyvin valaisu. Olen sen vielä. Hiiltä.
Hiiltä ei ole meillä. No minä laitan vähän puuta. Minä lähden sulattamaan ja... Otan tonne nuo. Sitten tonne nuo puupalikat. Ja noin. Kai ne on. Tosi nopeasti. Hetkinen. Miksi me käytetään uunia? Miksi me käytetään uunia näissä? Kun me voidaan käyttää tota savustinta, joka on vielä tehokkaampi. Se on tehokkaampi ruoka, tommonen... Savustin? Minkä ei oo sitä? Eikö me voidaan tehdä semmonen savustin? Tee. Siis... Tietenkin malmia ei voi siitä, siinä paistaa, mutta... Mehän voidaan tehdä toinen sulattamo. Tai miksi meidän pitäisi tehdä kaikista, kun me voidaan kato... Tehdä niinku... Tästä yhdestä yhteen tulee niinku... Mitä se nyt sanois? Missä ampu? Jos tästä yhdestä tulee malmi tommonen juttu. Toisesta tulee sitten se sulattamo juttu. Eli jaa. Periaatteessa sillä pystyy laittamaan ruokaa nopeammin. Eli me tarvitaan nyt raakaa puuta. Raakaa puuta. Onko meillä raakaa puuta? Tehdään vielä tämä näin, niin lopetellaan sitten. Joo. Onko meillä puitten taimeja? Siellä on 8. Mä saan tosi nopeasti nuo kyljykset. Hello the creeperi. Siis siinä mun timanttimekäsi oli raskas kakkonen. Voit siisus. Niin, oli. Voi. Tämä on se menetys. Menetys on suuri. Se on suuri. Se on sekin pandan vika. No ei. Se on pandon creeper pandan vika. Creeper panda, mikä se on? Se on creeper panda. Se on kuulostaa mielenkiintoista. Minä tässä hakkaan vaan puuta tässä kunnolla. Tänkin pitäisi saada hopperit. En muista valoista uudestaan. Saatais tuntua saplingeja paljon. Mä löysin taas hiiltä meidän saarelta. Tiedätkö ne tässä... Niin, sä tiedät sen myyrän taktiikan. Etkö tiedäkin? Maan alla, että sä menet veden kautta semmoiseen makuasentoon ja... Joo. Niin se on glitsi. Periaatteessa glitsi. Et se ei oo tehty tähän tai silleen, niin se on vaan glitsi. Jota kaikki joo. Käyttää. Tämä saattaa olla viimeinen, mitä mä tarvin. Ei glitsi, mä tarvitsen puuta. Et saa. Mie. Ku sillä on pitää. Yka kone vii kuus se kasi ysikäpi yto kato kotone eto vii tose. Noin. Mitä? Mulla ei oo kilpeä edelleenkään. Creeperi tuli sieltä ja räjäytti. Ei antanut mun tehdä loppuun noita asioita.
Se on taas monttu. Se on taas monttu tuolla. Se vaan terve. Pam. Tervetuloa komedia. Mä hakkaan blogilla. Oi voi, mä en välttämättä pärjää näille. Minulla täytyy ottaa timanttimiekko. Hello! Hello! Tässä nyt ei haittaa, joka kuolee välillä, mutta se ei nyt silleen oo haittaa ketään. Minulla jäi tämä tekemättä, eli minä kuorin kaikki nämä puut. Näin. Minä kuorin kaikki puut tästä. Sitten minä hakkaan kaikki puut. Sen kaikilta areunoilta. Ai mitä? Mä valaisin jokaisen areunan saaret. Soitte sieltäkäs pavna. Juu. Rasittava creeper. Silleen ei takkaa tulee. Ei mitään kilpeä edes tehty. Tarvis vähän vielä enemmän puuta, mutta mikä meillä pitäisi olla? Meillä pitäisi olla noita niitä, mikä sulattaa masuuni. Mikä sulattaa niinku malmin tosi nopeasti. Niitä voitaisiin käyttää tuossa meidän sulattamossa kans. No, onks. Elikkä nyt sitten jos mä hoksaan, että tätä ei toimikaan, niin mä hajotan tämän. Kaipa tää toimii. Samalla tavalla kuin uuni. Yksi puuttuu, okei. Okay. No, tuo on sitten. Siinä on meidän savustimet. Ja otapa. Ruokaa me tarvitaan. Niin on tietenkin, kun joo. Ei pitää varmaan toimi tälleen sittenkään, koska meidän pitää ajoittaa, että kun ne tulee tälleen, niin ekana olisi niinku nämä. Sitten olisi niinku 2, 4, 6, 8 sitä olisi niinku, kun se jakaa kaikelle. Sitten on jumissa siellä. En tiedä toimiiko. Katsotaan. Me tarvitaan, onko sulla ruokaa? Mikä siellä räjähti? Ei oo creeperi. Missä? Täällä missä meidän portaa täydellä spawnin luokse. Heitä ruokaa. Ei mulla ei oo, meissä on kaikki pernot. No, katsotaanko täällä mitään muuta sitten. Tää voitais paistaa. Mulla on 5 perunaa, mä laitan ne testiin. Joo. Elikkä tuohon 5 perunaa. Tuohon hiilet. Ja toimii! Meillä on savustin ja me saadaan tuplanopeudella nuo ruuat tuolta. Katto. Mä näytän sulle vielä tässä videossa uudestaan ton. Saadaan vähän tässä tota perunaa meille. No niin, mennäänpä tonne. Tuppa katto. Sulattamoon päin.
Ja sinne nuo perunat. Perunat laitetaan tonne. Tonne laitetaan noin. Tossa kato nuo savustimet tuolla. Kato tuo savustimet tossa. Missä? Oh, toi. Mä oon katsoa. Aika nopeasti. Me saadaan paljon nopeemmin jota ruokaa, ei tarvi olla. Mistä sä teet niin paljon savustimia? Savustimen saa tehtyä, kun laittaa uunin ja sitten kuoruttaa nuo puut tosta. Puut. Kuorii nuo puut ja täällä on jo 6. Kolme. No. Aika paljon, aika nopeasti tulee nyt ruokaa. Meidän pitäisi isontaa tätä. Tehdä toinen tähän. Ei oisko mitään ideaa, jos tekis toisen tähän toiselle puolelle. Toinen olisi malmille ja toinen olisi sitten ruualle. En menis sekaisin. Oisko mitään ideaa? Tää koko huone olisi niinku sulattamo. Oisko hyvä idea? Olis hyvä idea. Kun kumminkin nämä menee sekaisin, tässä ei voi yhtä aikaa niinku paistaa niinku malmia ja noita, koska ne menee sekaisin, savustimen ei mene malmit ollenkaan. Sitten kun ne menee tänne nää sekoittumaan, niin ne on ihan tukossa kaikki. Se menee. Joten. Joku kerta projektiksi se sitten, puretaan tämä tästä näin. Katsotaan mitä tehdään tälle Nether-portaalille, mutta eikä siinä, tää jakso alkaa olla tässä paketissa. Minulla ei ole kykypäärää nyt, mutta lammaspoika tässä kiittelee ja aa, mä tain tietää miksi ne jahtas mua, tai tykkää, kun mä oon ite lammas täällä skinille. Mut joo, eikä siinä, pistä peukkua ylös, nähdään sitten tauon jälkeen ja tilaa ihmisen kanava alta ja laita kommentteja, haluatko lisää Minecraft Suomi pelailua sarjaa ja eikä siinä sieltä tulee hieno laukaus vielä. No niin. Joo, se olisi meidän osalta. Morjens! Jumala.